Onskan näköradio. Maakunta matkailee. Tänään vuorossa Mikkeli. Vuonna 1929 mikkeliläiset koulupojat halusivat itselleen palloiluseuran. Kun moista ei ollut tarjolla, he perustivat Mikkelin palloilijat. Vuonna 1930 seuran ohjelmiston tuli myös kuningas jalkapallo. Monskan näköradio lähti selvittämään Savon Hollywoodiin, mikä ihme on Mikkelin palloilijat ja mitä niille kuuluu nykyään. Futis muotoutui pikkuhiljaa MP:n ykköslajiksi. Saavutuksiakin löytyy hienosti tälle nykyään kakkosessa pelaavalle sinipaitaiselle nipulle. Suomen Cup-voittoa on juhlittu kahdesti, 1970 ja 71. SM-hopeamitalit ripustettiin joukkueen kaulaan 70, 72 ja 1991. Pronssiset mitalit on kertaalleen onnistuttu myös Mikkelissä voittamaan ja ne ripustettiin mikkeliläisten kaulaan 1990. Vaikka joukkueelle on menestystä aiemmin tullut, on viimeisin mitali päässyt jo reilusti aikamiehen ikää. 23 vuotta on Mikkelissä odoteltu jalometallia. Vuonna 1999 Mikkelissä syntyi MP:n ja Mikkelin kissojen yhdistymisen myötä FC Mikkeli ja MIPA. Tätä eloa kesti kuitenkin vain muutaman vuoden ja jo 2002 MP aloitti omalla nimellään kakkosen itälohkon FC Mikkelin ajauduttua talousvaikeuksiin. Mikkelissä näin ollen alkanut kausi on 84. MP:lle, josta edustustasolla he ovat pelanneet kaikki vuodet kolmea lukuun ottamatta. Tällä stadionilla on nähty useita kovia pelaajia juoksemassa nahkakuulan perässä MP:n paidassa. Jussi Jääskeläinen, Sefki Kuutsi, Pietari Holopainen, Tamas et Tibor Gruborovits, Juuso et Jokke Kangaskorpi, Ilkka Mäkelä, Papatunde Vusu muutama lueteltuna. Lisäksi kovemman uran siviilipuolella tehnyt Olli Rehn, joka nyttemmin on EU:n talous- ja rahoituskomissaarina, on edustanut Mikkelin palloilijoita. MP on pelannut viimeksi ykköissä 2010. Tuo visiitti jäi yhden vuoden mittaiseksi. Silti jalkapallokansa löytää urheilupuistoon. Yleisö keskiarvo on kakkoseen mukava, yli 500 katsoja per ottelu tälläkin kaudella. Viime kaudella nousu jäi kahden pisteen päähän ja kärkiottelu MP-HIFK veti stadionille miltei 2500 silmäparia. Mitä Mikkeliin kuuluu tänään? Lähdetään ottaa selvää. No, pelannut Mikkelissä pallokissoissa ja MP:ssä liigassa ja sitten 84 lähtiin valmentana MP:ssä 5 vuotta liigajoukkueessa ja sitten pari vuotta sitten ykkösessä ja toimistotyöntekijänä ollut ja joukkueen johtajana melkein koko loppuiältä. Ja vieläkin tavallaan on mukana tässä leikissä. No, omalta kohdalta tietysti kun ekan vuonna olin valmentaja, niin silloin 84 niin noustiin liikaa. No, perinteet on kovat niin jalkapallossa kuin jääpallossa on. Jääpallossakin mestaruuksia, jalkapallossa hopeita ja kappia ja kapmestaruuksia, että ne on pitkät perinteet. No, minun mielestä pitäisi vaan vielä enemmän ja enemmän harjoitella mitä. Minusta tuntuu, että aikaisemmin harjoiteltiin kovemmin. No, ihan sillä lailla, jos ajatellaan pitemmällä tähtäimellä, niin kyllä nyt ensin pitäisi päästä tuohon ykköseen. Tai ensinnäkin voittaa tämä sarja ja sitten päästä karsintoihin ja sitä kautta ykköseen. Ja sitten pari vuotta ja sitten vaan liikaa. No joo, kyllä tästä Vantaalta vähän kilometrejä tulee, mutta en mä nyt ihan joka pelissä käykään. Että pyrin sitten vastapainoksi käymään katsomassa kaikki Mikkelin eteläpuolella pelattavat vieraspelit. Näkee sitten jotain pelejä edes joka kausi. No se oli silloin joskus 80-90-luvulla, kun MP pärjäsi vähän paremminkin. Ja tietysti ala-asteikäisenä kaikkien piti joku joukkueen valita. Vantaalla ei ollut mitään, mitä olisi kannattanut, kun oli siellä samalla tasolla kuin MP nykyään. Täällä on kaikki lapset ja kesät tullut vietettyä, kun mökki on tässä naapurissa. Siitä se sitten lähti. Se oli helppo valita. Se
No, en mä tiedä. Se on vaan niin raju tää systeemi, että siitä yksi vaan pääsee karsintaan. Ja IFK nyt oli hyvä. Ei siinä mitään voi, niin jossain toisessa lohkossa ehkä oltaisiin voitu päästä ykköseksi sitä kautta siihen karsintaan, missä niin voi käydä mitä tahansa, mutta ei siitä silleen niinku mitenkään katkera voi olla muuta kuin, että jos olisi toisenlainen sarjajärjestelmä, niin ehkä olisi helpommin domasta. Mä olin aika pieni silloin kuitenkin. Sitä ei oikein niinku tajunnutkaan, että kuinka iso juttu se oli, että tämmönen pienen kaupungin joukkue pärjäsi niin hyvin. Mutta kyllä sieltä sitten on jäänyt pelaajia mieleen, nykyinen valmentaja ja muutamat muut jättäisi, jotka silloin pelasi. Niistä on ihan hyviä muistoja kyllä. No, yksi syy voi olla se, että tämä stadion on tässä keskellä kaupunkia ja tähän on helppo tulla ja täällä on perinteitä. Se on sitä kautta niin kuin kaikille MP, vaikka tässä on kissatkin olemassa, niin MP on kuitenkin se kaupungin ykkösjoukkue, josta puhutaan. Ja se, esimerkiksi meillä Vantaalla on ihan turha kuvitellakaan, että paikallinen lehti puhuisi yhtään mitään paikallista joukkueesta, mutta kyllä tässä länkkäristä aina löytyy pari aukeaman juttujakin siitä, että mitä MP:llä menee nyt. Sitä kautta se, että te olette täällä tekemässä vähän juttua, niin nostaa taas vähän se innostusta. Joo. MP nyt pelaa vähintään ykkösessä, toivottavasti liigassa. Ja enköhän mä ihan samalla lailla käy katsomassa vähintään näin etelän vieraspelit ja sitten muutaman kerran kesässä kotipelinkin. Mä uskon, että se mun suhtautuminen siitä tulee miten muuttumaan. Toivottavasti ollaan vähän ylemmillä sarjapuolustajalla ja sitten sitä kautta vähän lisää vielä innostusta, lisää vielä katsojia. Totta kai kun ollaan katsomassa fudista, niin täytyy myös arvioida tärkeimmät, eli makkara. 1,5 euroa, oikein rapea, hyvin läpiästi grillattu. Ehdottomasti rahan arvoinen. Moni veikkausliigaseura voisi ottaa malliin, miten makkarat kuuluu tehdä. Hyvä. No, aktiivisuudesta en tiedä, mutta olen mennyt 10 vuotta ainakin. No, olen tässä parikymmentä vuotta Mikkelissä kun asunut, niin koko elämä tullut silleen Mikkelistä urheiluun seurattu ylipäätään ja kaikki. Kyllä MP on aina semmoinen lähellä sydäntä. No, kyllä mulla on ollut tavoitteena, että 1-2 ainakin per kausi. Oha, tässä nyt oltiin lähes kattelekauden avastossa ja viikon päästä lähdetään Kuopioon Savon Herruus hakemaan sieltä ja tällä, että kyllähän niitä tulee semmoinen, yrittää ainakin sitä 3-4 per kausi käydä, että aina kun on rahaa ja aikaa ja tälleen, niin yrittää päästä lähtemään. Että. No, kyllähän tässä nyt niin kuin lähinnä tuo nousu ykkösen olisi ensimmäinen tavoite, että se on nyt muutama kauden ollut ihan pisteen päässä päästä karsintoihin ja näin, että jos se nyt tällä kaudella toteutuisi ja siitä eteenpäin sitten. No kyllä toivois, että näkisi itsekin niitä samoja huippuvuosia ja pääsisi sinne Veikkausliigaan joskus. Vuosi kerrallaan divari eteenpäin. No, en osaa kannattajana sanoa, mutta kyllä ne on ne hetket ollut silloin, kun ekoja kertoja tullut tänne skidinä kattoo joku Suomen Cupin TPV-matsi joskus 90-luvulta. Se on ensimmäinen muistikuva itseltä näistä peleistä. Vielä oli joku sukulaispoika mukana, vähän vanhempi, niin se kysyi, että onko vessapaperit mukana. Niin silloin vielä kokematon ihmetteli, että mihin niitä tarvii. Nyt tietäisin, mihin tarvitaan. Joo, kyllähän 2000-luvulla olet ykkösen kaudetta semmosia, mitä muistilla. Ja edellinen nousukin oli ihan hieno hetki silloin täällä täydessä uudessa ja kaikki. Että onhan näitä.
erittäin tärkeä voitto. Sitten meillä olisi pitänyt tehdä ratkaisua sitten heti ensimmäisellä puoliajalla. Me rakennettiin hyviä paikkoja, mutta sitten vaikeaksi meni lopussa. Kuitenkin vastustaja on pelaava joukkue sitten. Ei ole sattuma, että ne olivat pitkän niin kuin ykkös siellä, sitten siellä, mutta ollaan sitten edelleenkin sitten kärkipaikalla, että yritetään pitää sitä. No minä näin sitä, että voisinko sanoa, että tulin vähän niin kuin jäähdyttelemään sitten, että jäähdyttelin vähän niin kuin hieman alle 200 ottelua sitten tässä liigassa, mutta tosi mielellään tulin tänne Suomeen ja sitten silloin kun minä tulin 89 sitten tänne pelaamaan, että kyllä hyvä tasoinen jalkapalloa pelattiin sitten silloinkin Suomessa. Ja jos katsotaan sitten tarkasti, että yllättäenkin hyvin menee sitten tässä niin kuin tältä saralta myös. Että näillä tagdillä sitten vielä tässäkin vaikka, jos katsotaan, että pelataan kakkosta. Kuitenkin tämä nimi, niin kuin Mikkelin palloilijat, niin kuin, tämä on niin kuin perinteinen seura kuitenkin. Että kyllä se, niin kuin, jos joku pääsee niin edusjoukkueeseen pelaamaan, niin sen pitää olla niin kuin kunnian asia sitten niin kuin tälläkin hetkellä. Vaikka sitten varmasti olisi paljon parempi, että jos pelasimme esimerkiksi niin kuin ykkösessä, mikä minun mielestä niin kuin sopisi erittäin hyvin niin kuin MP:llä niin kuin sarjatasoa katsoa sitten, että kyllä MP:stä on päässyt niin kuin eteenpäin sitten tosi hyviä pelureita sitten muuallekin ja pärjäsivät sielläkin hyvin, että voisi lausua vaikka miten monta nimeä. No yksi ainakin sitten, jos joku muistaa vielä sitten, niin kuin pelattiin niin kuin 3 kertaa peräkkäin Rovaniemellä sitten ja meille piti matkustella sitten niin kuin peräkkäin sinne, että olikin sanottu, että olisi voinut jäädä sitten sinne yöksi. Että ja sitten se ihan melkein niin kuin viimeisellä minuutilla, kun tein voittomaalia sitten ja sillä mentiin niin kuin pronssiottelun sitten reipasta vastaan. Että ehkä se oli tämmöinen hetki, että se on niin pitkään pelattu sitten sitä sarja, että erittäin hyvä muisto. Näin ollaan saatu päätökseen tämä jakso Monskan Näköradion maakuntamatkailusta. Sellainen seura on Mikkelin palloilijat. Pitkät perinteet omaava, vanha, historiarikas seura. Seuraava kerran Näköradio ihmettelee maakuntaa isommissa kaupungeissa. Se missä, niin seuraa meitä Twitterissä. Tai sitten sä voit jopa tykätä Facebookissa. Tiedät, missä Monskan Näköradio menee ja maakunta matkailee.